No talliosake on tilana varmasti semmoinen niin kuin monikäyttöinen ja siinä on ajateltu varmasti niin kuin rakentamisen puolesta, että se olisi myös laadukas tuote pitkäaikaiseenkin käyttöön, että hyvin toimiva ja kestävä tila. Talliosake tuotteena on muuttunut varmasti sillä, että on niin kuin enemmän menty sinne asiakaslähtöisyyteen, eli että asiakkaiden toiveiden mukaisesti koitettu muuttaa sitä tuotetta, että se sopisi useammalle toimijalle ja saataisiin semmoinen oikein käytännöllinen sitä tilasta niitä jokaisen tarpeiden mukaan. Isoimmat muutokset tapahtuu niin kuin näissä pintamateriaaleissa, eli että jos on lähdetty jostakin puhtaasta betonilattiasta ja nykyään tehdään epoksipinnotteisia lattioita ja on pyritty saamaan myös näyttäviä näistä halleista, että ei ole ihan semmoista niin sanottua pulkkituotetta. Ehkä mennään semmoiseen älytallimaailmaan vielä jossakin vaiheessa niin kuin vielä enemmän mitä nykyään.